Kun käynnistät sormitietokoneesi, näet langattoman verkon tilan ja akkuvarauksen täältä. Kirjaudu sisään. Voit käyttää jo kuvaketta tai jos sitä ei ole, valitse Other User ja kirjoita siihen käyttäjätunnuksesi eli etunimi.sukunimi ja salasanasi. Jos olet ensimmäistä kertaa kirjautumassa, voi kestää pienen hetken ennen kuin kirjoituspöytä on valmis. Oikeassa reunassa löydät hakukentän. Löydät myöskin jakamisasetukset. Eli jos sinulla on sovelluksia, minkä kautta voit jakaa esimerkiksi näyttöruudun tai jotain muuta, valitse siitä. Devices on laitteita, jonka kautta voit toista ääntä, kuvaa tai voit tulostaa. Ja asetuksista löydät näytön valoisuuden ja voit lukita vaaka- tai pystyasennon. Löydät myös äänenvoimakkuudet ja langattoman verkon tilan. Jos huomaat, että kone ei ole netissä, eli siinä on keltainen kolmio, voit kytkeytyä pois jostain verkosta ja kytkeydy takaisin. Ongelma saattaa ratketa sillä. Muussa tapauksessa voit kokeilla toista verkkoa. Jos sekään ei auta, sammuta kone, eli täältä Power ja Restart. Avaamme nyt OneDriven. Mutta tämä OneDrive on tällainen yleinen, joka liittyy Hotmail ja muihin. Mutta jos haluamme tämän oman, meidän omamme, joka on koulukäyttöön tarkoitettu, joka on siis Vaasan kaupungin välittämä, niin meidän pitää avata OneDrive for Business. Ja se löytyy täältä. Ja kun sen käynnistämme, huomaamme, että täällähän nämä tiedostot ovat. Jos haluan aina löytää sen täältä, niin voi muokata aloitusnäkymää. Klikkaan ja pidän alhaalla sitä sovellusta, kunnes näkyy Customize. Ja valitsen sitten Pin and Start. Ja se ilmestyy käynnistysruudulle. Teen saman tälle OneDrive-sovellukselle, mutta tällä kertaa unpin. Ja se häviää sieltä näkyvistä. Ja siirrän tämän Business OneDriven sen toisen tilalle. Voi myös muutella kuvakkeiden kokoa. Voin hakea muita sovelluksia Storesta. Ja täällä on sekä ilmaisia että maksullisia. Valitsen vaikka listahuippuja tai tässä tapauksessa luokittain. Katsotaan tuottavuusluokasta. Ja tässä valitsin parhaat ilmaiset. Klikkaan tämmöstä käsitekarttasovellusta. Valitsen asenna. Ja hetken kuluttua se on asennettu. Tässä minun pitää kertoa vain Ask Me Later, koska en halua lisätä luottokorttitietoja, kun käytän ainoastaan ilmaisia sovelluksia. Sovellus löytyy täältä ja voin sen nyt kokeilla. Tämä oli melko yksinkertainen, koska se on ilmaisohjelma. Jos kaipaat tähän lisäominaisuuksia, niin joudut maksamaan täydestä versiosta. Avaan nyt selaimen ja siirryn Office 365. Osoitteeksi kirjoitan
outlook.com kautta edu.vaasa.fi. Salasanaa minun ei tarvitse kirjoittaa, koska Explorer hakee saman salasanan, jonka olen käyttänyt, kun kirjauduin tälle koneelle. Tässä voin käyttää kalenteria, sähköpostia, yhteystietoja ja OneDrivea. Ja tässä ovat ne samat tiedostot, jotka näemme OneDrive-sovelluksessa. Luon uuden Word-asiakirjan. Jos sinulla on ulkoinen näppis, joka lakkaa toimimasta, kokeile irroittamalla ja kytkemällä se uudestaan. Jos ei auta, yritä käynnistää sormitietokone uudestaan. Oletusnimi asiakirjalle on asiakirja ja voit vaihtaa sen klikkaamalla ja korvaamalla se omalla. OneDrivein takaisin pääset klikkaamalla omaa nimeä. Sähköpostin voit myös lukea täysversio Outlookilla. Ota se käyttöön tällä tavalla. Outlook osaa hakea käyttäjätunnuksesi ja hakea kaikki tiedot palvelimelta. Tämä voi kestää monta minuuttia. Salasanaasi ehkä kysytään kerran pari ja asennus jatkuu sen jälkeen. Kun kaikki on valmista, voit ryhtyä käyttämään Outlookia sähköpostisovelluksena. Tämä ilmainen Explain-sovellus osaa äänittää mikrofonista äänesi ja myös kirjoituksiasi kosketusnäytöltä. Ja se osaa yhdistää sen videotiedostoksi. Ja tässä esimerkki, miten voit käyttää sitä esimerkiksi Flip Classroom-metodin mukaisesti. 7x3 on 21 ja kakkonen muistiin 7x7 on 49 ja otetaan kakkonen mukaan 5. Ja lopeta tästä nauhoituksen ja valitset, haluatko katsella vai vietkö sen itsenäiseksi videotiedostoksi. Tämä voit kopioida OneDriveen ja jakaa sen sieltä, tai sitten piilotettuna tiedostona YouTubeen. Eli 7x731. 7x1 on 7. 7x3 on 21. Vaikka siirryt pois sovelluksesta, se jää käyntiin ja voit siirtyä sovelluksesta toiseen vetäisemällä sormea vasemmalta oikealle. Jos haluat sammuttaa sovelluksen, mene sovellukselle ja vedä taas sormea ylhäältä alas. Käynnistysruutua et voi sammuttaa. Nyt näet, että ei ole enää avoimia sovelluksia. Tämän jälkeen voit sammuttaa tai asettaa koneesi lepotilaan.